Huomenta ihanat. Mä täällä vasta heräilen kunnolla. Kävin viemässä pienet päiväkotiin. Mulla on nyt semmoinen tilanne, että mä oon täällä pienten perheessä nyt ja tämä mun elämä on ollut vähän tällaista. Sattuu ja tapahtuu niin kuin monta vuotta. Mä ajattelin, että mä kerron siitä lyhykäisesti, että mitä tämä tarkoittaa, kun siitä tuli iso oivallus aiemmin jo, mutta sitten niin kuin nyt on tullut monta pientä sen jälkeen. Meillähän aina sanotaan, että täytyy olla kärsivällisiä ja elää tässä hetkessä ja luottaa siihen, että mitä tapahtuu. Ja mä kerron tämän, että jos sulla sattuu olla samanlaista, niin jos sä saat vähän tästä kiinni. Mun elämä on ollut viimeisenä vuosina tosiaan sellaista, että tässä kun tytär sanoi yksi päivä joku aika sitten, että miten sä voit elää silleen, äiti, että kun hän suunnittelee 3 viikkoa etukäteen niin kuin hommia, mitä hän tekee ja missä menee ja muuta, niin mä sanoin, että nyt mä niinku ymmärrän, että miksi musta on tullut ensinnäkin yrittäjä ja sitten, että mulla on monta rautaa tulessa niin sanotusti, että mulla on monia asioita, mitä mä teen. Ja koska mä olen luovan alan yrittäjä, niin luovuus ei ole sellainen pakottamalla tehtävä. Sitten kun se tulee se intohimo ja into, niin silloin toki tehdään sitten urakalla kaikkea. Tai urakalla, mutta sinne sännätään sinne tekemiseen sitten ilolla ja intohimolla. Ja sitten mä oon sellainen, että kun se tulee se intohimo ja mä niin kuin tavallaan lasken kaiken itsestäni siihen, niin sitten sen jälkeen mulle monesti tulee paussi. Ja siinä paussin aikana mä teen yleensä sitten niin kuin semmoisia asioita, mitkä vaatii niin kuin tavallaan struktuuria enemmän, että esimerkiksi joku kehrääminen tai joku sellainen, missä niin kuin ei tarvitse kauheasti sit aikataulua välttämättä tietää, mutta silleen kuitenkin, että siinä on se tekeminen on semmoista vähän niin kuin, että ruuvia laittaisi pussiin, niin kuin semmoista samoin toistuvaa. Nyt kun viimeisenä vuosina sitten on tosiaan tullut semmoinen tilanne, että mun perheessä on tapahtunut asioita, joissa mun on täytynyt lähteä aika äkkilähtönäkin välillä toiseen paikkaan, niin sitten mä tajusin sen, että mut on opetettu niin kuin päästämään irti kaikesta ja niin kuin elämään tässä hetkessä ja luottamaan siihen, että se talous ja kaikki toimii kyllä. Mutta pakko sanoa, että välillä kyllä epäilyttää ja sitten kun aika monia uusia asioita rakennan tällä hetkellä, niin kun mä en pysty tekemään niin kuin niitä silleen, että minäpä päätän tästä, että minä teen, vaan ensin täytyy tulla se idea, antaa sille tilaa ja aikaa ja sitten niin kuin sitä rauhassa niin kuin alkaa kehittää pala palalta, niin se ei olekaan niin kuin ihan semmoinen suitsait-juttu. Joskus ne tulee silleen kertalaakista, mutta yleensä ne vaatii niin kuin aikaa. Ja se, että jos sullakin on tämmöinen, niin kuin mä nauroin sille tyttärelle, kun se sanoi, että hänellä on tämmöinen 3 viikon ohjelma, niin mä nauroin, että mulla on 3 sekunnin. Mä olin suunnitellut just pitäväni joulupajan järjestäväni sen, kun mulla oli kyllä tiedossa, että jossain kohti voi tulla se tilanne, että mä tuun tänne jeesiin ja että iska lähtee täältä töihin. Mutta kun töistä ei kuulunut mitään, niin mä ajattelin jo ja suunnittelin jo päässäni, että minkälaisen joulupajan mä teen ja kaiken. Ja sitten tulikin samana päivänä, kun mä olin päättänyt, että nyt mä rupean tekemään sitä, niin tulikin sitten kutsu tänne pienten luokse.
ja isi lähti töihin. Mutta se, että jos mä en olisi oppinut siihen irtipäästämiseen, niin musta tulisi kauhean katkera ja kiukkunen ja turhautunut ja ärtynyt ja kaikkea sellaista, mutta kun mä oon oppinut sen, että sillä kaikella on joku tarkoitus, että silläkin, että mä suunnittelin sitä joulupajaa, niin silläkin oli niinku tarkoitus mulla. Ja ne ei aina aukea heti ne tarkoitukset, vaan ne monesti aukeaa vasta siinä ajan myötä. Ja joo, mutta se, että meidän mieli joskus tahtoisi niinku kauheasti paljon enemmän, että me tehtäisiin jotain asioita. Ja niin kuin se haluaisi, että me tehtäisiin jollain tavalla. Ja sitten kun me pääsetään irti sitä mielen pakotteesta, mikä tulee yleensä jostakin hyvin vanhasta, niin me aletaan sukeltaa semmoiseen uuteen energiaan. Ja se ei ole todellakaan helppoa, ainakaan mulle se ei ole ollut mitenkään helppoa, että mun viimeiset vuodet on ollut yhtä irtipäästämistä koko aika ja niin kuin vapauttamista, mä puhun enemmän vapauttamisesta, niin aina se, mitä mä oon luullut, niin kuin mä oon aina sanonut, että mä luulen, että musta tulee saippuakauppias, ei musta tullutkaan saippuakauppiasta, niin se, että en jää kiinni siihen, vaan että saippua voi olla osa jotakin, joka selviää ja aukeaa jossakin kohti, sit kun mä etenen. Ja sitten vielä sekin, että jossain kohti mä ajattelen, että musta tulee villantyöstäjä. Mä teen villasta kaikkea. Niin just eilen sanoin tuossa, kun lähdin, että polttakaa nuo loppuvillat, koska ne oli jo ottanut niin kuin hajua tuolta varastosta. Että ei tunnu niin kuin nyt siltä, että se olisi se suunta. Ja kyllä mä tiedän suunta, niin se on hyvin paljon tätä, että mä saan olla tukena niin kuin henkisellä puolella ja se sieltä avartuu ja sieltä niitä asioita, mitä mulle on vuosien kuluessa tuotu, niin ne alkaa nyt sitten avautumaan ja nyt tulee vähän eri lokerosta kuin aikaisemmin. Ja se, että kaikella sillä tapahtumalla ja muulla niin kuin on ollut hirveän iso tarkoitus, että mä oon muuttunut ihmisenä valtavasti. Mutta se, että mitä mä tästä niin kuin yritän nyt, tästä ei ihan niin lyhyt tullut kuin olisin toivonut, mutta jos saatte kiinni, niin jos alkaa niin kuin tulee ahdistusta ja sellaista, niin kuinka paljon sä ajattelet mielellä ja kuinka paljon sä tunnet niin kuin sun keholla, koska mulla tuli ihan vastaan semmoinen, ja mä uskon siihen itse, mutta joskus on niin ihana, kun kuulee muilta ne sanat, niin semmoinen, että kun sä intuitiivisesti elät, niin kaikki vaan niin kuin tulee oikeaan kohti. Sä tiedät, mihin aikaan sun täytyy lähteä mihinkäkin. Sä tiedät, mitä ei kannata tehdä, mitä kannattaa tehdä ja muuta. Eli se työ itsessään, se meditaatio ja harmonian löytäminen ja semmoinen rauhoittuminen, luottaminen ja vapauttaminen on niin tärkeää, että pääsee. Ja mä sain huomata sen, koska kun mä huomaan, että mulla on se mieli käy tekemässä jotain niin kuin juttuja, aina se ei ole niin kuin esimerkiksi tuossa joulumyymälä jutussa, niin mä en kokenut, että se olisi mielen juttu, vaan mulla oli siitä hyvin ilo ja semmoinen, ja mä näin sen, mutta vähän niin kuin ohjattiin siihen, mutta mä tajusin, että se oli enemmänkin sit just sen takia, että mä ymmärtäisin, että siinä kohti, kun tuli se ilmoitus, että nyt on sitten kuitenkin lähettäväkin, että en sitten pysty sitä, mä lähden siis mielellään, mä tykkään täällä olla, että ei se niin kuin siitä ole, mutta siis, että joo kuitenkin, niin sitten se niin kuin muuttui se tilanne siinä, että se tosiaan se, tajusin sen, että mä oon päässyt jonkun askeleen eteenpäin, koska mä pystyn päästämään irti sellaisestakin asiasta, mikä tuntui musta tosi kivalta ja olisi ollut ihana tehdä ilman, että mä oon silleen, että no voi pylly, että nyt tännekö sitä pitää mennä. Niin se oli tosi tärkeä juttu havaita myös itse, että niin sitä luottamusta yhä enemmän siihen oman korkeamman ja sielun ohjaukseen.
Ja mä uskon, että tällä on paljon laajempi ja kollektiivinen niin kuin tarkoitus tällä, että meitä opetetaan siihen, että me eletään niin kuin enemmän siitä hetkestä ja sitä havainnoinnista. Joo, tällainen tähän aamuun ja mäpäs katon, tästä varmaan kohta tulee tytär tuohon, mutta katsotaan ehditäänkö me katsoa tässä vielä, että minkälaista viestiä halutaan tuoda suoraan tuolta henkimaailmalta, että saisinko mä tuoda täältä nyt kollektiiville. Joo, ja tässä vielä mainitsen, että joulukalenteri on vielä mahdollista saada, ja mä löyvyn IG:stä semmoisella sivustolla kuin Enkelin kutsu. Ja se on tosiaan nyt edullinen, koska sä saat joka adventtiin 3 korttia, ja niistä tulee henkilökohtainen tulkinta, tulee ääniviesti sulle lyhykäinen, ja semmoinen, katsotaan nyt, miten se kehkeytymään aikaa sanoa, koska joskus voi olla vähän pitempikin, mitä se sulle tarvii. Mutta henkilökohtaiset ääniviestit, ohjausta sun hetkeesi, päivääsi, viikkoosi siellä 4 viikonloppuna, ja sitten sinne tulee vielä, sä saat kaupan päälle sitten enkelihoidon joululahjaksi. Ja tää on vaan 44 €, kun pelkästään mitähän mä laskin sinne, oliko se 65 vai 60, ollut noin tulkinnat olisi yhteensä ja sitten toi hoito vielä siihen, niin se on niin kuin satkun paketti. Oliko vähän reilun vielä. Niin nyt se on tosi edullinen ja ihana lahja itselle, jos haluaa semmoista rauhoittumista ja rentoutumista. Jokaisen tulkinnan yhteydessä tulee aina hoitoa. Että tarkoituksena on niin kuin henkimaailman puolelta tuoda tämmöinen apu ja tuki, että sä pääset tässä loppuvuodesta enemmän sinne itseesi. Mutta katsotaanpas tästä, mitä tällä kollektiivilla haluttaisiin tähän viikonloppuun tuoda. Mulla alkoi soimaan